Ritu tunnetaan nuoruudestaan Presson nuorisojengin johtajana Helsingissä. Tätä huumenuorta eivät hengelliset asiat kiinnostaneet, ja kun eräs evankelista yritti kertoa hänelle Jeesuksesta, Ritu heitti hänet Töölönlahteen. Hengellinen herätys tuli Ritulle siitä huolimatta vuonna 1972. Ritusta itsestään tuli evankelista, joka valloitti suomalaisten sydämet peruskouluista aina vanhainkoteihin saakka. Hänen ystäväpiiriinsä mahtuu rosvoja, poliiseja, duunareita ja ministereitä. No niin, moi ystävät. Tänä päivänä puhumme tärkeästä asiasta Jumala ratissa. Se tarkoittaa Jumalan johdatuksesta. Ja kaikkein tärkein on ihmiselle, joka on kristitty, että hän kulkisi Jumalan johdatuksessa. Ja Raamatussa sanotaan psalmissa 32, jotka rukoillen kulkevat, minä johdatan niitä, jotka rukoillen kulkevat. Ja tänä päivänä, ystävä, on hyvin tärkeää, että me tehdään, mitä Jumala tahtoo meidän tekevän. Ja psalmissa 25, 8 ja 9 jakeet. Hyvä ja vakaa on Herra. Sen tähden hän neuvoo syntiset tielle. Hän noudattaa nöyriä oikein. Siis Jumala haluaa johdattaa nöyriä. Ja monta kertaa meikäläinenkin on mennyt omista ovista sisälle. Ei ole aina kysynyt, varsinkaan nuorempana evankelistana, Jumalan tahtoa. Oli höyry päällä, mutta sitten pikkuhiljaa kun kasvaa uskossa, usko tulee kuulemisesta Kristuksen sanan kautta, niin silloin haluaa niin kuin totella, että mitä Herra sanoo, että Herra johdata sinä minun polkujani, johdata sinä oikeitten ihmisten luokse, anna minulle viisautta kulkea sinun tahdossasi. Ja se ei ole ihmiselle koskaan tärkeä, koska tämä ihminen ei halua sitä tehdä aina, vaan haluaisi tehdä miten minä tahdon. Mutta aina on parempi se, että tulee tekemään hänen tahtonsa. Nämä muutamat sanat lukemattomien joukossa osoittavat, että Jumala on johdatuksessaan tahdossaan hyvä. Jumala haluaa jokaiselle ihmiselle hyvää. Hän haluaa sinullekin, joka katsot tätä ohjelmaa, hän haluaa sinulle hyvää, koska hän rakastaa sinua. Hänellä on armahtavaa, anteeksi antavaa rakkautta juuri sinua kohtaan. Ja hän haluaisi, että sinä kulkisit hänen tahtonsa tietä. Ja sitten ihmiselle on, se on hyvin tärkeää, että on sopusoinnussa Jumalan johdatus perustana. Että Jumalan johdatus olisi kristityn elämästä perustana. Sitten Jumalan johdatukseen voikin syvimmältään uskoa ja turvautua se, jo vain se, joka haluaa elää sopusoinnussa Jumalan kanssa. Niin kauan kuin vallitsee ristiriita ja sotatila Jumalan ja ihmisen välillä, ei voi olla Jumalan johdatuksessa ja luottamuksessa. Silloin, jos ihminen haluaa me tehdä oman tahdon. Ja kun Jumala puhuu meille, niin me tiedämme silloin tulee rauha meidän sydämemme. Ja sitten kun sielun vihollinen puhuu, niin meille tulee rauhattomuus. Mutta Jumala haluaa, että me kulkisimme hänen kanssaan. Apostoli Paavali huudatti Rooman kristitylle seuraajille. Kaikki, joita Jumalan henki kuljettaa, roomalais 8:14. Kaikki, joita Jumalan henki kuljettaa, ovat Jumalan lapsia. Jumalan hyvä johdatus on sinulle Jumalan kutsu. Älä anna mennä ohi. Älä jää sille kuuroksi. Vaan silloin, kun Jumala puhuu sinulle ja sanoo, että lähde tätä tietä, niin on parasta totella. Ja kaikkihan me menemme välillä omista ovista sisälle. Jokainen ihminen tekee virheitä, mutta sitten pikkuhiljaa, jos me tutkimme Jumalan sanaa, Jumalan sana on meille auktoriteetti. Jumalan sanassa neuvotaan meille, miten meidän tulisi vaeltaa. Ja Jeesus on hyvä esimerkki siitä, miten kristityn tulisi vaeltaa. Millä tavalla hän kohteli syntisiä ihmisiä. Sokeat saivat tulla hänen luoksensa. Lapset saivat tulla hänen luoksensa. Hänellä on armahtava rakkautta heitä kohtaan.
Psalmissa 32:8, niin kuin sanoin, minä opetan sinua ja osoitan sinulle tien, jota sinun tulee vaeltaa. Minä neuvon sinua, minun silmäni sinua vartioitsee. Että Jumala näkee meidän, millä tavalla me kuljemme. Ja hän on kiinnostunut meidän elämämme kulkusuunnasta. Ja sitten jos sä oot mennyt siltä polulta pois, mikä ei ole Jumalan johdatus, niin sä voit sakkokierroksilta tulla takaisin ladulle. Sun ei tarvitse sinne jäädä, koska kaikki me ihmisinä töpätään. Jokainen, joka täällä maan päällä kristittynäkin kulkee, niin hän tekee myöskin virheitä. Ja valmiit ovat yläkerrassa, Vajavainen vielä puhelee tällä kanavalla ja kertoo teille tästä johdatuksesta. Jumalan johdatuksessa tulisi löytää perusratkaisut, jotka sitten viitoittavat päälinjoilla tietä eteenpäin. Ensimmäinen perusratkaisussa on suhde Jumalaan. Että se, että me rakastamme Jumalaa yli kaiken, tietysti rakastamme myös lähimmäisiä. Nämä kaksoiskäskyt kuuluu meidän elämäämme, kristityn elämään. Että silloin kun me rakastetaan Jumalaa, niin me rakastetaan veljeä ja sisaria ja myöskin niitä, jotka ei aina meistä tykkääkään. Että meidän Jumala antaa sen rakkauden. Hän on suunnan antaja, määrääjä kaikelle muulle. Kun Jumala puhui, hän vielä antaa rauhan. Väärä ratkaisu on torjuttu etukäteen, jos kuljemme johdatuksessa. Jumala ei pakota ketään johdatukseen, vaan hän rakkaudessaan toivoo, että me palvelisimme häntä. Paras tapa päästä selville Jumalan tahdosta, eli saada kulkea hänen johdatuksessaan, hankkia mahdollisimman hyvä Raamatun tuntemus. Koska Raamatussa on annettu meille selväksi tehty se, miten meidän tulee kulkea. Raamatun kokonaistuntemus on tärkeä. Jumalan henki voi tästä hänen muistivarastostaan tarvittaessa nostaa esiin sanan, joka opastaa meitä etsimään vastausta kulloisinkin kysymyksiin. Koettelemuksia tulee jokaiselle, joka kristittynä elää. Jokainen opetuslapsikin joutui käymään koettelemuksia. Mutta meidän olisi hyvä sanoa niin kuin rukouksessana, tapahtukoon sinun tahtosi. Psalmissa 25, 4 ja 5 sanotaan, Herra, neuvo minulle tiesi, opeta minulle polkusi, johdata minua totuutesi tiellä, opeta minua. Ja tämä onkin se läksy, että jokainen on joskus tukiopetuslinjalla, joka kulkee Herran kanssa, ja silloin meille Jumala antaa tukiopetusta. Jos emme heti tahdota tehdä hänen tahtoansa, niin hän vie meidät tukiopetuslinjalle. Ja sitten Jumala voi myös johdattaa erikoisesti yliluonnollisella tavalla. Niin kuin ajattelemme Pietaria, niin hän meni juutalaisen Korneliuksen kotiin. Siellä pyhä henki annettiin niillekin uskoville, jotka eivät olleet ympärileikattuja juutalaisia. Ja sitten Pietaria arvosteltiin siitä, koska hän meni juutalaisten kotiin. Ei sitä, että he täyttyivät pyhällä hengellä, ei siitä hänelle suututtu, vaan sen takia, että hän oli ateria yhteydessä näiden juutalaisten kanssa. Ja sen takia hän joutui vaikeuksiin, mutta hän teki Jumalan tahdon. Ja kun sinä luovutat oikeudet, niin sinä saat etuoikeudet. Et se on hyvin tärkeää, että me pyrimme luovuttamaan Jumalalle oikeudet, mutta tämä on kasvun prosessi ja se ei tule hetkessä. Hetkessä ei olla valmiita. Valmiit on taivassa. Vajavainen puhelee täällä. Sitten tulee epäonnistumia ja se pitää myöskin ihmisen nöyränä, kun hän epäonnistuu. Ja minä mietin tätä, että mitä tämä Jumalan johdatus oikeastaan on. Niin Jumala ei ole matematiikkaa. 1 + 1 = 2. Esimerkiksi synti plus armo on vanhurskaus. Tai sitten Jumalan hyvyys ja johdatus
minun tahtoni, minun rukoukseni, minun kuuliaisuuteni. On asioiden sujuminen minun mieleni mukaista. Tällä tavallahan ihminen haluaa, että hän tekisi oman tahdon. Mutta mä oon huomannut, että silloin kun Jumala johdattaa esimerkiksi, voin konkreettisesti sanoa, että Jumala sanoi minulle ennen kuin menin eduskuntaa töihin 10 vuodeksi, niin Pyhä Henki puhui minulle, että jos sinä ritut pysyt nöyränä, minä annan sinulle yläluokan ja alaluokan. Ja sain evankelioida yläluokkaa ja alaluokkaa ja sitä teen edelleenkin. Minulla on paljon ystäviä ihan kadun kansassa, narkkareissa, alkoholisteissa, ministereissä, kanistereissa. Ja Jumala johdattaa meitä jokaista. Ja Herra sanoi ennen kuin aloitin eduskunnassa työn, niin hän sanoi, että minä annan sinulle tietoa ja viisautta. Sananlaskujen kirjassa, minä johdatan sinua, minä annan sinulle tietoa ja viisautta. Ja sitä tietoa on tarvittu koko tällä evankelimistyön saralla. Eri tilanteissa tarvitaan johdatusta, eli millä tavalla ihmisiä käsitellään, siinä tarvitaan johdatusta ja herkkää henkeä, että me kuulisimme, mitä Jumala sanoo, eikä mitä minä tahdon sanoa. Ja erilaisuus ei ole mikään uhka, vaan se on siunaus. Ei kaikki voi samalla tavalla palvella Herraa, vaan me ollaan eri persoonia. Jumala käsittelee toisia ihmisiä silkkihansikkaisin, mutta jos joku on oikein kova pää, niin kova luu, niin häntä täytyy sitten vähän kovemmin kohdella. Ja itsekin on ollut siinä kovassa koulussa. Jumalan johdatus ei pääty meidän epäonnistumiseemme eikä pettymyksemme. Meidän on vain löydettävä ikkuna, joka on nyt avoinna ja tahtoo sinun kulkevan siitä ikkunasta ikkunaa kohti. Nuorempana tiesi kristittynä kaiken. Kaikki vastaukset oli selkeitä ja hirveän niin kuin oli nuorena evankelistana, että tämä on oikein. Sitten kun huomaa, että tuota naapuriakin voi Jumala käyttää ja Jumala voi johdattaa eri tavalla ihmisiä, rupeaa vaan siunaamaan sitä, jota Jumala käyttää. Että ei mulla ole kaikkia vastauksia, eikä julistajilla, eikä pastoreilla, vaan Pyhä Henki johdattaa. Kasvaminen viisaaksi ja kypseksi kristityksi ja ihmiseksi. Se, joka haluaa Herran kanssa kulkea, niin hän ei katsele maailmaa makaronin läpi ja jotkut reppanat näkee vain paketin läpi. Jumalan tarkoituksena on rakentaa uudelleen ehjäksi ihmisessä särkynyt Jumalan kuva. Että jos sä oot särkynyt, jos sä oot vaikealla tavalla elämässä, vaikeassa elämäntilanteessa, jos sinulla tulee kotonakin kaikkia huonoja arvosanoja ja sinusta ei ole mihinkään, niin haluan sanoa, että Jumala haluaa sinun elämäsi johdattaa, kun sinä olet hänen neuvotteluissaan. Rukouksessa voimme kertoa Herralle kaikki meidän ongelmamme, tuskamme. Tähän kuuluvat viisaus ja kypsyys, jotka Raamattu asettaa ihmisen ihanteeksi. Sen tähden emme mekään ole lakanneet teidän edestänne rukoilemasta ja anomasta, että tulisitte täyteen Jumalan tahdon tuntemisesta kaikessa hengellisessä viisaudessa ja ymmärtämisessä vaeltaaksenne Herran edessä. Arvollisesti, hänelle kaikessa otollisesti, kaikessa hyvässä työssä hedelmää kantain ja kasvain Jumalan tuntemisen kautta. Kolossalaiskirjeessä 1:9-10 sanotaan. Ja Jumalan johdatus ei ole koskaan mielivaltaista, sattumanvaraista. Hän haluaa ihmisen toimimaan aktiivisesti, vastuullisesti, hänen Raamatussa ilmoiten tahtonsa mukaan. Että sinä, jos haluat, rakas ystävä, kulkea Jumalan johdatuksessa, niin se ei ole mitään sattumanvaraista, vaan sinä tiedät silloin, kun sä oot Herran johdatuksessa, niin ovet avautuu
Ja ne, jotka Jumala haluaa sulkea, ne ovet eivät avaudu. Että ei me voida taivaan kantta iskeä ja komennella, niin kuin pitää Jumalaa todella kamaripalvelijana, vaan meidän tulee totella häntä ja mitä hän sanoo. Ja sen takia on Raamattu annettu meille toivon ankkuriksi, että me osaisimme kulkea hänen johdatuksessaan. Ja nyt me rukoilemme sitä, että Herra, johdata sinä meitä. Anna sinun johdatuksesi, jos sä kysyt siellä, että miten sinä voin. Esimerkiksi sellaiset tärkeät asiat, Jumalan suhde, sitten se, että avioliittoasiat, tulee se, että johdatetaan juuri oikea puoliso, sitten, että me ollaan siinä maksimisiunauksessa. Herra haluaa, että me oltaisiin maksimisiunauksessa. Me ei kukaan siinä pärjätä. Jeesus on pärjännyt. Hän teki kaikessa isän tahdon. Mutta nyt rukoilemme, että Herra johdattaa sinua ja sinun perhettäsi, sinun ystäviäsi, sinun sukulaisia ja johdattaa sinun seurakuntaasi, että se tekisi oikeita asioita. Evankeliumin työhän on monessa seurakunnan elämässä ja se näkyy on mennyt pois. On kaiken näköistä seremoniaa, on kaiken näistä touhua, mutta on unohdettu se, että meidän tulisi rakastaa Herraa ja lähimmäistä. Kiitos Herra, että me saamme olla sinun pyhien kasvojesi edessä. Kiitos Herra, että sinä johdatat jokaista, joka rukoillen kulkee. Ja Herra, anna sinä ystävien tehdä sinun tahtosi. Anna minun tehdä sinun tahtosi. Nyt kun lähden Itävaltaakin puhumaan, sinne Laus Korhonen ja Satu on pyytänyt, johdata siellä, kun Viinissä olen puhumassa. Anna minulle eläviä sanoja, että voisin olla siunauksi täällä katolisessa maassa. Ja siunaa myöskin vanvein työtä ja kaikkia valtakuntasi työtä tässä maassa. Aamen.